hitsausprojekti Honnassa ottaa vähän takapakkia. Se nyt ei sinänsä mikään yllätys ollut. Näin jo aikaisemmin, että tavallaan pyöräkotelossa on bensatankin täyttöaukon kohdalla on sitten mätää. Se on niin paha paikka, että tossa nyt ei ole mitään asiaa hitsailla ennen kuin on otettu toi muovisuoju pois. Letkut irti. Bensatankki irti. Että tässä nyt tuli sitten taas muutama tunti ylimääräistä hommaa. Kun ei vielä tiedä, kuinka nämä lähtee. Ajooko taas jotakin. Nämä henkselit, lähteekö ne irti noin pultit tuosta helposti. Otetaan kyllä tuolta päällä tuosta mieluummin irti ensin. Ja noita nyt ei tarvi irrottaakaan, mutta sitten nämä putkiliitokset kaikki. Nämä sähköjohdot. Bensapumpulle ja bensatankin irrotus. Menossa tässä ja liittimet on täältä ja toi yksi letkukin on irti. Tuo yksi putki on tuossa vielä, täytyy katsoa miten tää, minkälaisella systeemillä se nyt siinä on kiinni. Mutta toi on löysä ja johdot, mutta täytyy tuota nyt laittaa toi bensavaluma pois. Ei siellä paljon ollut. Ehkä joku 10 litraa, mutta tein tämmösen 20 litran jerrykannun ja tällä vaarilaatikkonosturilla nostin sen tuonne. Ei pitäisi läikkyä pahemmin. Vähän kokeilin, että onko tää löysä. Ja kyllähän se tuntuu, että irtoisi. Toivottavasti se nyt sitten mahtuu sinne kaikki, että eikä huonosti. Mitä siellä on toi nosto on, mikä tänään mahtuu. Ei vaihtuu, me käydään sitten. Piti sataa tänään oikein kovaa ja olla ukkostakin, mutta aurinko on paistanut tässä pari tuntia ainakin. Sitä kannattaa vähän tuota ilmaa sinne.
No, sieltä tulee letku pieltä vieksi. Se on sinänsä niin merkistä. Ei mene lattialle. Aina on tiputtaa, paljon pisää. Ei tämä ole hitsalla yhtään. Mitä on kyllä aika uskoa enää. Mulla on mennä sitten taas. Olet saan tämän tankin tänään poistusta. Se riittää. Mä otin jo ton putkiston suojan tuota irti ja tässä oli yksi suoja. Sen nappasin irti. Laitan tänne. Tänne tähän lisään. No, antaa se siinä. Joo, tässä joutui taas tekemään vähän lisähommia ja... Joo. Että pääsee taas... Niin kun tätä tankkia irrottaa, niin joudun tekemään tämän jatkon tähän. Vaihdellaan pikkunosturia, kun ei tää mitta riitä. Senkin takia, kun tämä monttu on normaali syvempi. Mutta jatko on tehty nyt ja en mä tehnyt kyllä sen verran, vaan tätä on tälleen, että bensatankin ja pakoputkia tämmöisen nostamisessa. Tehdään sitten vähän jämerämpää muihin tarpeisiin. Vaihdelaatikon nostamiseen tuo riittääkin vissiin sitten, kun jos auto on nyt alhaalla, mutta katsotaan sitä sitten, jos joskus tarvii. Mutta nyt mä oon noin henkselit irrottanut toista päästä ja täyttöletkuja ja huohotusletkuja ja johdot on irti ja nyt se pitäisi sieltä sitten tulla, tuossa on toi pakoputke lämpösuojakilpi. Luulen, että se ei siinä välttämättä haittaa. Katsotaan, jos se sieltä tulisi. Tulisi alas. Mitä sitä tippuu? Aha, joo, se jäi. Kannittamaan. Tuo. Sen verran toi kilpi tuolla ottaa vastaan, mutta en viitti sitäkään ruveta, kun se on kuitenkaan joku 3 punttia, mutta kuitenkin joku niistä katkee sitten.
tulee. Ja tuntuu ihan saatais saada noin henkselit tolle puolelle ja tonne siellä on todella paljon vielä bensaa. Miksi se sitten tullut tuon rupun kautta, kun se täytyy tyhjentää ennen kuin se laittaa takaisin sen. Niin. Noin. Sieltähän löytyy pintaruostettakin samalla. Saa ainakin sitten massailla piiloo. Rapsuttaa sen puhtaaksi. Joo. Siellä sitä on sitten aikamoinen reikä tuollakin. Ja nyt on turvallista hitsata, kun ei tuota bensaa tässä sitten. Onhan tuo suljettu järjestelmä tietystikin, mutta en ota sitä riskiä, että palaa koko verstas.
Jossain on ihan terveen näköistä peltiäkin. Tuolla on vielä yksi reikä ja kyllähän tää tästä pikkuhiljaa alkaa loppusuora olemaan. Tänään en kyllä enää tee mitään. Laitin vähän siivuilemaan ja semmoista.